No niin, terve. Tällä viikolla ei ole tullut tehtyä tätä somettamista, mutta nyt on perjantai-päivä, niin kysytäänpäs Emmalta, että mitäs viikko on oikein kuulunut? Joo, viikko on ollut ihan hauska näköjään Emmalla, mutta mitäs ollaan oikein hommasteltu? En minä alkuviikosta kyllä muista, että mitä me ollaan tehty. Joo, no entäs loppuviikosta? No minä olen ollut WhatsApp-pöpössä tuolla kotoa käsin tehnyt toimistohommia. Joo, sirkustöitä kotoa käsin, käy se näinkin. Mitäs siellä on tehty? Me ollaan suunnittelemassa semmoista Itä-Suomen kiertuetta, että vietäisiin tätä meidän pikkusirkusta tuonne pikkukunnille. Joo, kyläyhteisölle. Kyllä. Kyläyhdistysten kanssa olemme olleet tekemisissä. Aivan. Ja sitä yhteystietoa sinne ja kaiken näköistä, mitä sähköpostin kautta on laitettu. Ja Juha on ollut sitten täällä niin hommailu. Jotain kai se on sekin tehnyt. Mutta ensi viikolla on uusi viikko ja sieltä se homma jatkuu varmaan, eikö näin? Jeps.